no aamukruisingi sitten.
vittu saatana. Ketjut poikki täällä keskellä helvettiä. Oi vittu. Ei näy tietenkään liitintä missään tässä. Annakko risla? Kickstarteri. Onko se niinku tyhjä kierre se? Oh. Siinä on sen takia vittu mennä löytää mutteri ainakaan meille hallilla. No ei se kyllä sitä vitun puuilmasta. No niin, kyllä häntä saa ostetta. Ei oo meijänkin. Pitäis vaan olla joku malli siihen. Meikä poltti sutia tässä silloin. Meneekin. Tää vittu hyvä Kickstarter. Vittu tuolla husseilla olisi hyvää vettä, täällä jos se kumii pitte. Mutta on silti vaikka se alkaa palaamaan, se jaksaa vaikka kuitenkin.
pikkuisella on se osuilla tässä paikka mäen. Niin vaan OOS ja pitäisi Antti vaan katsotaan. Toi hyvä video. Vittu MH on kaatunut. Voi helvetti, bensat varmaan tullut pihalle. On mut. Voi vittu. Suuri osa aina. Justiin pisti. Kyllä vituttaa taas niin sahaa tän. Ei mä saa korvaus ilman, ei kuuluu vaan blup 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 blup. No niin, saatana. Kenkäkin tuli kasti. Minä jätin ymmärrykäs henkilö. No ymmärrykäs, vittu se jäi joka. Paitsi nyt kun se meni puhkinen takaa, kun meni. Ne hausti uudet karkeammat kuin mitkä kaatakkeet. Juh. Mitäköhän ei menin täydy? Eikä se voi mitään, no meni siljet ja se menikin viinä, pidi mitään pääsi jomaan. Jumalas. Jumala. Hyvi. Tähän minä jäin huttelakin. Joo. Rakas oot se rikki. Häh? Eikä tullu senttiäkään bensa. Kumminkin. Nosta. Tätä voin mä auttaa ehkä, mutta... Vittu täällä on helvetin tarleet. Sitten on mitään hommaa tässä. Kenttäremon. Kevyttä kenttähuoltoa. Hovut oli itse kettinkin. Osaatko sä nyt? Pitää opettaa. Tämä pitää aina laittaa väärinpäin. Vittu miljoona tahraa tässä. Nyt on ihan tämmönen tahan. Vitu hyttysetkin vituttaa. Ainakin meikä sai mun Megiksen takaisin.